Remo täällä ja neljättä kertaa olen pelaamassa katsoja vastaan, kolmatta kertaa niistä Bountya. Ja Niksu 358 tulee yrittämään metsästämään palkkiota Boost-jengiä vastaan ja minua vastaan kaiken kaikkiaan. Niksua vastaan mennään ja katsotaan täältä vähän näitä Rossentteja. Täällä oli aika kovat statsit, kun katsotaan täältä näin. Siellä on Savon pallo, Kärppien loko, aika kova tuo keskeytysprosentti, mutta hän sanoikin siitä, että ne on EA:n disconnecteja ollut sieltä, niin ei välttämättä edes netistä johtunutkaan. Ja kun nämä vähän niin kuin minimoidaan sieltä, niin saadaan jätkän ykkösdivari arvioiduksi voittoprosentiksi 76. 76, se on kova lukema. Et yleensä jos on yli 70, niin kuin semmoinen vähän yli silleen 72, 73, sen yläpuolella kun on, niin se meinaa, että on kova. Se meinaa sitä, että jos saisi niin kuin legitisti pelaa, niin melkein joka kausi voittaa sen liigamestaruuden. Ja tällä jätkällä on 27 liigamestaruutta. Joukkue näyttää sellaiselta, että täällä näitä pelaajia ei ole käännetty, mutta mä saan taas harjoitella tätä mun otsatunnistusta täällä oikein kunnolla. Siellä on Philip Forsberg, Ryan Kessler ja Johnny Gaudreau taas ykkösketjuun boostattu. Se oli fiksu liike, niin kuin ekassa Bountyssakin oli fiksu liike siellä. Nyt se toistuu. Kakkosketjus movi Eberle, Krejci ja toi on Chris Kreiderin movi tuossa. Kolmosessa Zibanejad, Stepan Gaborik ja nelosessa, nyt voisi miettiä meneekö vaikeiksi, ei mene. Jadon Schwartz, Austin Matthews ja oikeassa laidassa on Junior Flashback Louis Eriksson. Kyllä ton otsan tunnistaa tuolta kyllä. Pakistossa Movi Larsson, Movi Murray, ykköspakkipari. Ne on aika lailla totty kamaa pikkuhiljaa tässä. Ja sit siellä on muut on Tyson Barry, Brent Seabrook, Justin Falk ja Seth Jones. Maalissa Bishop. Ja nyt mä meen invailee, tossa noin säännöt ja kutsutaan peliin. Ja taas tulee varmaan kuulostamaan semmoiselta kummalliselta, kun vastustaja sanoi, että ottaa mikin mukaan peliistuntoon, niin sitten se menee silleen, että kummallista yksinpuhelua täältä tulee. Kuvittelette, että olen hullu täällä, kun ei siellä kuulu kuin mun ääni sitten nauhoituksessa valitettavasti. Jos joku keksii siihen jonkun ratkaisun, mikä maksaa kohtuullisen vähän, niin kertokaa ihmeessä, koska voisin toteuttaa sen tähän kyseiseen onkelmaan. Kun PS3:lla vielä ne äänet kuuluivat ihan kivasti sieltä. Ja mitäs, sulla oli Kärppien logoja paidalle. No, ehdottomasti jatketaan sitten. Pituusero ei ollut nyt niin paha, ja toi nyt näytä niin paha, että mä mietin, että jos olisi näitä, en mä tiedä, tuliko tässä joku bugi? No, mä lähden täältä. EA. 9492 oli siellä vastustajalla sitten, että tässä pitää ottaa aina tää lyhyt tasoerän vertailu tähän ihan heti alkuun, sitten kun mennään pelille. Oho, fiso. Alle 83%, toi on kyllä harvinaista, vaikka noin paljon pelejä pelannut tossa, mutta tästä varmaan voisi jotenkin päätellä, että saattaisit jostain Oulun alueelta olla kotona. Jotenkin niinku tuntuu semmoista, joo. Se on siellä pohjoisessa semmoista, yhdytkö tämmöiseen stereotyyppiseen väitteeseen, se on siellä pohjoisessa semmoista NR-kansaa tai tämmöistä, että ulkojäitä riittää ja NR on kiva pelata vai että mitä. Kun vastustajilla on sitten hyvin niin vaihteleva tottumus sitten siihen, että vastailee näihin mun tosi über yli kaiken näköisiin ihmekysymyksiin täällä. Mut kaiken järjen mukaan niitä pitää kysyä tässä. Ja peli lähtenyt sille hyvin tunnustelevasti kyllä mun mielestä. Sulla tuli se yksi jäähy siihen. Se oli kyllä vähän kummallinen se paikka siinä. Ja sä jyräsit mun biistin siitä. Ja lähdet hyökkää alivoimalla. Se oli taas kiva tunnistella noita otsia tuolta. Kaiken kaikkiaan. Siitä pelaajakuvasta. Oi, koittaa heittää silleen kunnolla sinne maalille. Tuutko sä päälle sieltä nopeasti? Pomppii. Tää pitäis nyt vähän rankaista, jos mulla on tässä eka peli käynnissä taas tänään vai etteikö se on varmaan osaisu sille paljon, kuinka monta sulla on jo tänään. Fies! Siellä Hansalin 80 kunto jää kyllä nyt pahasti jälkeen sieltä, kun tuut sieltä laidasta läpi, peruslaidasta läpi. Se on kyllä vähän kulunut tässä vaiheessa. Sitten mä koitan tulla sun yli hyvästä pakistusta läpi sieltä. On niin semmonen veivailut ekassa pelissä kyllä vähän hermostuneen oloisia. Jos koettais vielä... Mikäs taktiikka? Otetaas kentän vaihto. Taktinen! Miten tää on näin lyhyen oloinen? No.
väärän kätiselle menee siellä. Tulee vielä 2 sekuntia. Vedä säkin junttilämäri. Kuinka tuttu on käsite junttilämäri tässä vaiheessa? Se on... Ja toinen erä 0-0. Tää on ollut tosi semmonen... Mitään sanomaton sinällänsä, kun on nyt olevinaan hyviä paikkoja, mutta... Taas lähde hakee taklasta, niin heti pääsit hyökkää sieltä. Nyt kyllä. Tuommoista rageja tulee sieltä, on kyllä parempi jättää silloin mikkihommat sikseen. Melkein PM. Nopee. Tolppa. Sä oot kyllä tosi hyvä tuossa sijoittumisessa. Kyllä näkee, että tää on kyllä prosentit sulla kunnossa ihan, että... Koitan tulla päälle sieltä. Siellä on, kato, maaliviivalla joku äijä ottaa. Ja sitten mä koitan taas tulla hyökkäykseen. Hei mee! Sä pääsit siirrettyä jäähyyn. Sä voit vetää ihan paineettomasti käytännössä sieltä, mutta eipäs tullutkaan. Sä pääsit 2 vastaan. Myös taas tämä rytmityshyökkäys. Snipe. Juu, kulma vapaan. Pahasti vapaan. Oi voi. Ja se oli vielä, sä pääset vielä ylivoimaisesti. Nonni. Nyt ollaan kuopassa. Tolppaa. Eipäs tullutkaan. Näin käy. Kyllä sä hyvin pääset mun iholle tuolta taas. Ei, kato, taas väärälle äijälle tuli siihen. Ja sä vähän johat nihkeesti 1-0. Miten mulla on enemmän hyökkäysaleja? Mä oon viime aikoina kaikissa peleissä hävinnyt aina hyökkäysalejaajan tyyliin. Ja sä saat kiekon tässä ja hyvin vähän on enää aikaa. Tähtäsitkö länkeihin? Tää nauraa täällä ihan viimeistä päivää. Se ei paljasta... Aha, etsii. Okei. Onks tää on joku juoni? Onks tää sun patenttijuttu, että oikee... No tässä oli mun patentti, eikö se ollut vielä hienompi? Kyllä sä on nyt on kyllä 2-0, tuntuu kyllä aika kovalta tästä lähtee tuommoista etumatkaa kuromaan. Koitan vaan tulla näillä PMillä, mutta ei onnistu. Ja 2-1, nyt on kyllä ratkaisun makua ilmassa, ei. Taas sinne länkeihin ihan kun niinku oli olevina jo. Jukstad. Ei mee, tässä on enää 8-50, huhhuh. En mä pääse susta läpi kyllä millään. Aletaanko kysellä tästä, mitä sä laitat myyntiin? Ei mee, ja sä otit jäähyn tähän loppuun. Nyt olis kyllä varmaan aika lisän paikka kyllä pikkuhiljaa. Otetaan taas huvikseen. Ei tässä ole mitään muuta tehtävissä. Sä jätät mut nollille, niin se on kyllä aika temppu. Ei mee. PM. Junttilämäri viivalta. Ei se vaan mee, tää jätkä on kyllä Bisoppinsa kanssa aikas kovaa tuolla. Ja se ei tasalla vielä highlighti siitä Bisoppille päälle. Ei mee Lirulla. Sieltä. 1. Tuokin niinku hikisee ylittää maaliviivan tuomun. Okei, no. Saatiin tästä jes jokseenkin tiukka peli, ja sit mä nyt jo nollille jäänyt ihan lumierän alle, mutta... Tämmöstä on täällä, kun 76% vastaan vetelee. Ne on kyllä aikas kovia. Mä saan highlightin vielä, että en oo tehnyt paikoista. No, se ei kerro muusta kuin, että on ollut tasainen peli. Ei se kerro niinku välttämättä siitä, että on dominoinut suuntaan tai toiseen. Sieltä niin Myers läpitte. Ei. Sinne niin Jimmy Hayes läpi. Nyt kun... Ryan Johanssonin seamless puck pickups ei kyllä nyt toiminut. Ei se vaan toiminut ja siihen se peli ratkes sitten. Oliko sulla muuta sanottavaa? Sä oot tullut siellä ihan hiljaa. Ahaa. Tää... Taas Scheiflin seamless puck pickups tuossa 1.5 minuuttia jäljellä ja... Jätkä otti kyllä aika riskillä tän lopun 5-3 kaikkineen päivineen täällä, mutta kun... Joo, ei mitään hätää. Sä saat vielä kiekon tosta haltuun ja... Sä pystyt karvaa multa kiekon 5-3 vastaan. Paljon. Tätä tiimiä jyrätään täällä jatkuvalla syötöllä. Sanoin siellä, että keskittyy peliin. Pitäisikö mun tehdä nää kaikki sitä jälkikommentaarina? Sais itekin keskittyä peliin.
Mä eilen keskityin peliin. Mä menin online rankediin pelaa just tasan semmoista 76% vastaan. Mä voitin sen 4-2 siellä. Tai jätkä kyllä puolusti sen verran hyvin, että voidaan pistää se 20 tonnia menee sinne. Siis sanon tässä vaan, jos teillä on arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti yli 70, niin jos tuutte mua vastaan, niin saatatte saada aika helponkin voiton loppujen lopuksi, mitä tästä nyt kattoo. Kyllä mun noit 20 tonnia siinä riittää sille, tulkaa hakee. Tää oli tästä tältä erää, mä hakeen sen 20 tonnia sieltä vielä. Tässä näin, Savon pallo, onnittelut voitosta vielä kerran. Se oli liian hyvä. Se siitä. Näkemiin tältä erää ja palataan bountymatseihin jatkossakin.